Moi Jarmo. Terve, terve. Jarmo Lahti se täällä. Missä päin sä sijaitset tällä hetkellä? Ja sijaitsen tällä hetkellä Herttoniemen rannassa. Herttoniemen Istu rannassa. parvekkeella, että tulisi vähän valosapi kuva, kun tuossa koevaiheessa istuin hämärässä olohuoneessa. Jep, ja mä olen täällä metroradan toisessa päässä. Tuossa Niittymaan tai Tapiolan urheilupuiston kohdalla, eli 4 vuoden kuluttua päästään metrolla noin päästä päähän. Näin mä sun yksityisyyttä tässä häiritsen ja ajattelin niin kuin kysellä, että mitä sille kuuluu tänä nettiaikana, että onko sitä hirveästi niin kuin häiritty ja koet sä itsesi niin kuin kaltoin kohdelluksi siinä suhteessa? No en ole kokenut tota, mä oon aika avoimilla tuolla netissä, missä se julkisuus nyt tietenkin ja yksityisyys enempi tulee vastaan, niin mä olen siellä niin kuin aika avoimilla asetuksilla, mutta en toisaalta vie sinne hirveästi yksityisyyttäni. Aivan. No entä kun sä kuitenkin oot toimittajana nyt seurannut tätä kehityksen kulkua ja siis tämmöisen hierarkisten organisaatioiden ja sosiaalisen median niin kuin, yhteispeliä ja kädenvääntöä, niin minkälaisia peikkoja sä näet, että siellä kaiken kaikkiaan tässä yksityisyyden suojassa nyt on päällimmäisenä? No en mä nyt tiedä, mitkä on päällimmäisiä. Kyllähän siellä niitä peikkoja on. Identiteettivarkauksia tapahtuu ja niiden tuloksena jopa taloudellisia menetyksiä, vaikka mitä, että kyllä se ihan tärkeä asia on. En tiedä, jos oma suhtautuminen muuttuu, jos tapahtuisi omalla kohdalla jotain negatiivista tuossa mielessä. Niin, Tällä hetkellä en ole henkilökohtaisesti ilmeisesti ollut huolestunut, mutta ehkä pitäisi muuttua siinäkin suhteessa. Et esimerkiksi ihan tällä hetkellä, mä nyt keskustelen sun kanssa tässä Hangoutissa kännykällä, niin vieläkään ne mulla ei ole ihan kunnollista tietoturvaohjelmaa, tietosuojaohjelmaa tässä Android-kännykässäni, ja to-do-listalla on aika korkealla, että pitäisi sekin asia selvittää. Että mikä se nyt se kaikki paras Android-kännykän tietoturvaohjelma olisi tähän pistettäväksi. Niin ja samoissa koneissa, niin siellä on kaikki PIN-koodit, joiden takana sitten sieltä voi löytyä pankkitilinumerot ja sieltä löytyy kaikki no muut joo, tämmöiset privaattijutut. Mahdollisia identiteetti- tai tietovarkaita ajatellen, niin täytyy nyt tässä sanoa, että ei mulla tässä kännykässä nyt semmoisia juttuja, että ei tähän kännykkään kannata tulla. Okei, mä en tunnusta sitä, että juuri latasin pankkiohjelman kännykkään. Joo. Okei, no mitäpä tässä sen enempää. Mennään bisnestreffeille kuuntelemaan, mitä muilla viisaamilla on asiasta meille varoituksen sanaa ja vinkkejä. Siellä nähdään. Joo. No niin, moi, kiitos. Moi.